nyt seuraavana puhujana ja vieraana kilpailu- ja kuluttajaviraston tutkimusjohtaja Martti Virtanen, joka on tehnyt pitkän uran sekä tutkijana että myöskin virkamiehenä ja osaa meitä nyt valistaa näistä kilpailu- ja kuluttajaviranomaisen näkemyksistä valinnanvapauden suhteen. Ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisa yleisö. Tässä esityksessäni pureudun tähän kilpailu- ja kuluttajaviraisen viranomaisen näkökulmaan. Ja kysymys on siis siitä, että mitä yhteyksiä tällaisella viranomaisella on tähän uudistukseen. Ja kilpailu- ja kuluttajaviranomainenhan on markkinoiden toimintaa ohjaava ja valvova viranomainen, johon liittyy myöskin julkisen vallan käyttöä. Ja tämä valvonta kohdistuu yhtä hyvin markkinoiden kysyntäpuoleen kuin tarjontapuoleen. Tämä, tässä näke, esityt näkemykset ovat kylläkin henkilökohtaisia, mutta yritän kuitenkin parhaani mukaan peilata sitä käytäntöä ja näkemystä, joka meidän virastossamme on syntynyt. Ensinnäkin tuo talo, jos me ajatellaan näitä valinnanvapausmekanismeja, joita siis on kolme, ja mietimme, että mitä se tarkoittaa tämmöisen viranomaisen näkökulmasta, niin on sanottava, että taloudelliset kannat katsottuna siellä syntyy selkeästi markkinoita. Ne on erityyppiset markkinat, kolme erilaista markkinakehystä, joita ne tällä luodaan, ja siellä on toimijat ja toimijoiden välinen vuorovaikutus kussakin tapauksessa omansa. Nyt tietysti huomatkaa, että markkinat tehdään ja rakennetaan, niitä ei ole, tässä tapauksessa ei ole, on ollut suunnitteluun pohjautuva malli, joka on ollut hallinnollinen. Nyt yksinkertaisesti nämä on luotava tietoisen rationaalisen rekonstruktion kautta. Ja tästä tässä hommassa on kysymys, miten hyvin tässä onnistutaan ja minkälaisia sääntöjä tarvitaan tämän toiminnan ohjaamiseksi ja eteenpäin viemiseksi. Siellä vääritetään palvelu, siellä määritetään se, miten palvelujen tarjontaan pääsee, millä tavalla voidaan tarjota palveluita asiakkaille, miten heistä voidaan kilpailla ja miten sieltä poistutaan, jos tällainen tilanne tulee eteen. Ja yhtä hyvin sitä, millä tavalla asiakkaiden on määrä ilmaantua ja tehdä valintoja. Me siis rakennetaan nämä markkinat, me asetetaan nämä vaatimukset ja, ja asiakkaan oikeudet ja, ja tämä toteuttamistapa. Tästä tässä on kysymys. Tämä tulee tietysti tämä on kokonaisuus, jota tulee sillä tavalla ajatella ja siinä myös kilpailu- ja kuluttajalainsäädäntö on yksi osa ja meidän tehtävämme luonnollisesti yksi osa, koska joka tapauksessa tässä on kysymys nyt markkinoista, joita luodaan. Ja näin ollen se, mikä on tässä meidän tehtävä, niin on ilman muuta se, että meidän tulee myötä vaikuttaa siihen, että tämä markkinoiden edellytykset, nämä, tämä rakennustyö tehdään järkevästi sillä tavalla, että nämä tavoitteet, jotka tähän on asetettu, jotka ovat merkittävästi saatavuuteen ja laatuun riittyviä, ja pitkäaikaisesti myöskin sen kilpailuprosessin ja markkinaprosessin kautta uuden maailman tultu voimaan, myöskin kustannuksiin liittyviä, ne voisivat toteutua. Ja toiseksi, koska mitään mallia ei voida rakentaa niin yksityiskohtaisesti, etteikö voisi ilmaantua sen tyyppisiä markkinatyyppisiä ongelmia, joita kilpailussa esiintyy tarjoajan välillä ja joita esiintyy kuluttajilla, kun he asioivat palvelujen tarjoajien kanssa, kuten yleensäkin, niin tarvitaan joka tapauksessa sääntöjä, jotka on rakennettava sillä tavalla, että ne tarkoituksenmukaisesti sopii tähän kokonaisuuteen ja tukee sen toimintaa. Nyt mietitään, jos puhutaan kilpailusta ja sitten puhutaan siitä, että millä tavalla kysyntää pitäisi tässä niin lähtökohta on tietenkin jonkunmoinen toimiva kilpailu. Toimiva kilpailu on jotakin sellaista, että siellä on ilmeisesti riittävästi ostajia, siellä on riittävästi informaatiota hyödykkeistä, ja siellä on mekanismi, jossa ostajat ja myyvät löytävät toisensa. Siis jälleen totta kai, tämä on aina tärkeää. Jos meillä ei ole kunnollista mekanismia, niin kilpailu ei kohdistu oikein. Sen on selvä. Silloin se ei voi jolle me tiedä, mihin sen tulee liittyä, että jos me kilpailemme vääristä asioista. Tämä on tärkeää. Täytyy koko ajan korostaa tämän arkkitehtuurin olennaista tässäkin yhteydessä. Se on aina tärkeää. Toiseksi, siellä ei esiinny lainvastaisia kilpailurajoituksia. Siellä on kohtuullisia hintoja, yleisesti siis, laadukkaita ja monipuolisia palveluita ja valppaita ja innovatiivisia yrityksiä. Joku tällainen kokonaisuus, ei täydellinen, mutta hyvä ja eteenpäin menevä, eikä koko ajan välttämättä täsmällistä huolenpitoa edellyttävä, sellainen on tyypillisesti hyvä markkinatalous ja ei ole mitään syytä ajatella, etteikö myös tässä erikseen säännöllisessä markkinoissa voisi tämän tyyppinen tilanne tulla. Me tarvitaan yhdistelmää, puhun nyt siis taloudellisista termeistä, allokatiivinen, tuotannollinen ja dynaaminen tehokkuus. Allokatiivinen, ei kohtuuttomasti perusteetonta ylijäämää toimijoille, joka ei ole ansaittu. Tuotannollinen, käytettävissä olevat edut, joilla voidaan alentaa kustannuksia, parantaa laatu, jotka tunnetaan, täytyy taata ja niistä täytyy voida hyötyä. Ja kolmas asia, siellä pitää olla uuden mahdollisuuden ja uusien ajatusten, innovaatioiden mahdollisuus tulla alalle ja viedettä eteenpäin. Se on sitä, millä markkinatalous menestyy. No nyt tässä erityisessä tapauksessahan, kuten aikaisemmissakin tuossa se tuli jo esille, niin on niin, että, että tässä yhteydessä ei tule kilpailemaan hinnoilla, vaan nimenomaan laadullisilla tekijöillä. Tästä voidaan vain todeta, että käytettävissä olevan tämän evidenssin pohjalta tiedämme, että sillä on parempi mahdollisuus johtaa hyvään palvelutuotantoon, joka parantaa laatua ja jossa siis nämä laadulliset tekijät voivat mennä eteenpäin. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, jos prosessi on hyvin rakennettu, etteikö myöhemmin synny myös yhdistelmiä, jotka voivat olla myöskin kustannuksellisesti edullisia. Samaa tavalla kuin yleensäkin markkinataloudessa, jos te ajattelette mitä tahansa markkinoita, kysymyshän ja sen erityinen vahvuus on se, meillä ei ole vain yhtä laatua jotakin tuotetta, vaan meillä on monia erilaisia valikoimia ja kaiken ei tarvitse maksaa enemmän. Siellä on erilaisia yhdistä. Tähän suuntaan tietysti meidän tulee kannustaa myöskin palvelujärjestelmä, jotta se löytäisi siellä entistä parempi kombinaatiota näistä. Onnistumme se on pitkän aikavälin haaste. Siihen suuntaan käännämme nyt puhetta. Monituottajamalli on ilmeinen ja luonnollinen asia. Jos me haluamme tarjontaa, vaihtoehtojen tarjontaa, me tarvitsemme tietysti useampia tuottajia, joita täytyy olla tilaisuus tarjota. On selvää, että näistä tavoitteista liikkeellä lähtien rakennamme tietysti monituottajamallia, koska siihen pohjautuu tämä pitkälti tämä vaikutus, jossa, joka kilpailun kautta tietysti tulee. No nyt katsotaan muutama sana näistä, näistä, erityisistä valinnanvapausmekanismeista. Sitten muutama sana vielä näistä säännöksistä. Niin ensinnäkin siis suoran palveluissahan me johtuen siitä, että on asetettava suuria vaatimuksia näille tuottajille ja heitä on valvottava tarkasti, rakennamme kylläkin systeemin, jossa todennäköisesti suurella, hieman suuremmilla tuotantoyksiköillä tulee olemaan helpompi ja edullisempi vastata vaatimuksiin ja toteuttaa sitä tuotantoa toivottavalla tavalla kuin pienillä on, jotka, joille siis tulisi kalliimmaksi. Näin ollen me voidaan ajatella, että se kilpailuprosessi, joka siinä syntyy, niin tulee, siellä tulee olemaan tiettyä niin tuotantoyksikköjen kasvun taipumusta. Ja ehkä pienempiä voi tulla, mutta saattaa olla kasvutaipumusta, ja näin ollen kilpailu tulee olemaan hieman suurempia yksikköjä välillä. Mutta kuten tässäkin päivässä on tullut esille, tästä emme tietenkään voi sanoa, että tämä johtaa välttämättä siihen, että niitä tulisi olemaan vähän. Volyymista riippuen ja mahdollisuuksista silti voi olla huomattava määrä näitä, mutta eivät kovin pieniä. Ja sitten siellä, missä edellytykset ovat huonommat, täällä palvelujärjestäjällä aivan varmasti on mahdollisuuksia vaikuttaa siihen, voidaanko näihin kannusteisiin ja mahdollisuuksiin puuttua. Monilla tekijöillä, jotka tässä on takana, sanokaamme korvauspolitiikka ja monia eräitä muita. Tällä tavalla siellä on säätövaraa ja sitä kautta, toisaalta kun me teemme arkkitehtuuria, sen täytyy olla kohtuullisesti kohdallaan, mutta siellä tulee olla se säätövara ja liikkumavara, jolla sitä ohjataan parempaan suuntaan palvelujärjestäjän suurta merkitystä ei voi liikaa korostaa. Nyt puhutaan asiakasseteleistä ja henkilökohtaisesta budjetista, niin omasta puolestani näkisin sillä tavalla, että ne monessa tapauksessa tulee luomaan tällaisia markkinoita, joissa siis on selvästi pienemmillä yrityksillä hyviä mahdollisuuksia kilpailla asiakassetelipalvelut, siellä on varmasti mahdollisuuksia pienemmille yrityksille ja suuremmille tapauksesta riippuen ilmeisesti investointitarpeet tulee niin kuin, vaihtelemaan ja sitä kautta yrityskoko kysymys voi olla erilainen eri, eri tapauksissa, eri palvelujen tapauksessa, mutta kun ajatellaan myös sitä, että myöskin tuloja alkaa tulla, kun palvelujakin saman tien saadaan, rekisteröityminen ei ole samantyyppinen prosessi kuin suoraan valinnan palveluissa, niin arvelisin, että edellytyksi siellä moniin paikoin on paljon enemmälle ja pienempi yritysten kilpailulle kuin tässä suoraan valinnan palveluissa. Ja myöskin se, että varmaankin monilla on, siis toisaalta yksityistä tarjontaa tässä yksityisillä markkinoilla, tulee volyymiä, jolla pysytään pystyssä, ja myöskin näiden liitännäispalveluista mahdollisuus, johon tietysti myöskin totta kai liittyy valvonnan kysymyksiä, joka on yksi arkkitehtuuri asia sinänsä, niin siellä näyttäisi olevan minusta niin kuin parempia mahdollisuuksia toimia. No nyt, tuota... Niin, tuossa vielä voisin ennen kuin mennään tuohon, niin todeta, että siis henkilökohtaisen budjetin tapauksessahan näkisin ennen kaikkea niin, että se siellä syntyy uusien ideoiden mahdollisuus. Henkilöiden voimaannuttaminen tuo uudenlaisia ajatuksia hyvästä, haluttavasta, palvelevasta, eteenpäin vievästä ja sitä kautta syntyy uusia mahdollisuuksia, jotka eivät sovi välttämättä perinteisen tuotannon malliin. Tätä kautta arvelisin, että henkilökohtaisen budjetin puolella me näemme todennäköisesti paljonkin uutta tuotantoa, joka syntyy vastaamaan tällaisia uusia tarpeita ja vähitellen ne vakiintuvat ja institutionalisoivat toituvat, kun huomataan, että uudet ideat ovat harvokkaita ja palvelevat monia samassa asemassa olevia yksilöitä. Siellä myös kolmannen sektorin osuus, johon ministerikin aamulla viittasi sen merkitykseen, niin aivan varmasti siellä tullaan näkemään merkittävää kehitystä. Tämä on mielestäni niin mieluumminkin se niin kuin suunta siellä henkilökohtaisen budjetin puolella. Siellä nähdään varmasti tuotannollista monipuolistumista tämän yksilöiden oman itsensä kehittämisen kautta. No niin, joo, mennä jo. Niin, kilpailuolosuhteiden kannalta on selvää, että huolimatta siitä, että me rakennamme nämä hyvin, niin on selvää, että siellä syntyy mahdollisuuksi siihen, että ainahan voi olla jotakin kilpailukäyttäytymiseen vaikuttavaa, joka sitten aiheuttaa niin kuin ongelmia, ja kaikkea mahdollista ei kannata kirjoittaa tähän yleiseen arkkitehtuuriin, vaan se jää niin kuin yleensäkin markkinataloudessa yleisten valvovien lakien tehtäväksi. Ja nyt aivan varmasti tämä valinnanvapausmalli ja uudet sote-markkinat on sellaisia, että sen tyyppisiä valvonnallisia tarpeita siellä löytyy. Ja nyt se, että onko kysymys nyt sitten taloudellisesta toiminnasta tai ei, ei saa peittää meitä näkymästä siitä, että kysymys on kuitenkin asioista ja ilmiöistä, joilla on vastaavan tyyppisiä ongelmia tai vastaavan tyyppisiä haasteita kuin yleensäkin markkinoilla käytävässä kilpailussa. Ja näin ollen tavalla tai toisella, mitä nimiä annammekin, varmaan tarvitsemme tiettyjä ohjaavia ja kilpailuneutraliteetti on yksi aivan olennainen ja selkeästi esillä jo nyt esillä olevissa hallituksen esitysasiakirjoissa. Siellähän selvästi todetaan, että kilpailuneutraliteettia koskeva täydennys tulee. Sehän tarkoittaa sitä, että kun meillä on yksityisiä kolmannen ja julkisen sektorin toimijoita, niin kaikkien toimintaedellytykset on saatava yhtäläisiksi, jotta aito valinnan mahdollisuus vääristymättömällä pohjalla syntyisi asiakkaille. Tämä on aika selvä asia, että näinhän tämän täytyy, täytyy tässä olla. Nythän, niin me, tätä ongelmaa ei siis voida poistaa luokittelemalla asia ei-taloudelliseksi niin oikeusjärjestelmän käsitiedistelmän perusteella, vaan tämä kysymys siitä, miten tämä tapahtuu, tämä julkisten, yksityisten ja kolmannen sektorin tuotantoorganisaatioiden rinnakkaiselo ja voiko se olla tasapuolinen, on joka tapauksessa edessä, jos me haluamme, että valinnanvapausmekanismi vaikutukset toteutuvat ja kansalaiset hyötyvät siitä. Ja näin ollen nyt ehdotetaan, että tehdään yleinen säännös, joka antaa mahdollisuuksia soveltaa kilpailuneutraliteettia koskevia säännöksiä ja periaatteet, jotka jo ovat laissa ja jotka koskevat siis julkisia ja yksityisiä elinkeinotoiminnan välisiä eroja. Onko kyseessä laissa tarkoitettu elinkeinotoiminta? Ei tässä olisi materiaalinen, vaan riittää, että kysymys on toiminnasta, jossa tarjotaan palveluja ja kysytään palveluja näiden valinnanvapausmekanismien parissa ja puitteissa. Sehän on siinä se avainasia. Tätä tarvitaan ja tämä on mainittu jo tässä lakiesityksessä, mutta olennaisesti kysymys siitä, minkälaisia kilpailusääntöjä tarvitaan ja mitä ne voisivat olla. Eli millä tavalla esimerkiksi ottamalla koko kilpailulain repertuaarin mukaan tyhjennämme sen laarin, joka tässä on, eli niiden potentiaalisten ongelmien joukon, on tänään ja tässä päivässä vielä täällä esiintyessäni niin ehkä jossain määrin avoin kysymys. Kilpailun on todettu ja on taatusti keskeinen. Tuleeko vielä joitakin muita täsmentäviä säännöksiä? Se on yksi tämän tavallaan arkkitehtuurin lisätyö joka vaan teknisesti tulee olemaan kilpailulain osana. Mutta tätä tarvitaan osana tässä ja siinä mielessä tietysti se, että olemme tässä olleet mukana, on totta kai luonnollinen asia, kun pyrimme tuomaan valinnanvapautta ja todellista markkinaohjauksen käyttöä julkisiin sotepalveluihin palveluihin saavuttaaksemme näitä tavoitteita. No nyt tuota, tämä asiakkaan puoli ja kysyntäpuoli tässä. Nythän on selvää, että on aivan yksimielisyys siitä, että tarvitaan tätä palvelujen laatua ja saatuutta koskevaa tietoa ja että sen tulee olla läpinäkyvä. Tämä on selvä, että tämähän on olennainen asia ja tarkoitus on tietysti, että se tehdään niin, että kansalaiset voivat käyttää tätä tietoa hyväkseen tehdä, ja että sitä tietoa käytetään myös palvelujen markkinoimiseen. Se on siis molemmanpuolisen tietojen välityksen yksi kanava ja ruokaa sille toiminnalle molemmilta puolilta. Tämä kysymys on ilman muuta selkeä ja uskon, että se on hyvin riidaton tässä asiassa. Ja tämä, samalla tämä markkinointi, joka tähän tulee ja edistäminen, se, hei, meilläkin on tätä tuotantoa, olemme hyviä. Siis pyrkimys tuoda hyviä ominaisuuksia esiin ja vedota hyviin tosiseikkoihin on luonnollinen osa tämän Mallin toiminta. Kyllä vaan. Jos on hyvää tässä hommassa, niin sopii sitä sitten esittää, ja tarvitaan hyviä tapoja esittää ja näyttää se. No nyt tästä asiakkaan valinnasta vielä, niin sanoisin sillä tavalla, että tämä valintaprosessi, joka näissä eri yhteyksissä on, on tietysti hieman erilainen, mutta varsinkin nyt jos puhutaan suorasta valinnasta. Oh, Anteeksi, pahoittelen. Noin. Niin, jos puhutaan tästä suorasta valinnasta ja yleensäkin vaativista, niin ei ole oikein olettaa, että kaikki tapahtuu päivässä. Eikö niin, kun olemme monimutkaisten valintojen edessä, me harkitsemme, mitä me teemme. Me keräämme tietoja monilta alueilta. Toisten yksilöiden näkemykset ovat tärkeitä. Mitä he ovat kokeneet? Niihin, joihin me luotamme. Mitä he sanovat? Eri taholta tulee tietoa, joka vähitellen kondensoituu tavalla, joka johtaa siihen, että ryhdymme toimintaan. Tämä tapa, vähittäinen eteneminen näissä asioissa on ehdottomasti sellainen, jota oikeastaan voidaan pitää vastuullisena. Siis mä en henkilökohtaisesti yhdy niihin, jotka katsoo, että hidas valintojen eteneminen on merkki epäonnistumisesta. Kääntäisin sen toisinpäin ja sanoisin, että ei, se on merkki siitä, että näitä mahdollisuuksia, jotka tässä on syntynyt, käytetään vastuullisesti hyväksi. Tästä on kysymys. Ja aikanaan etenee. Tällähän tavalla tämän täytyy sitten mennä. On toinen asia, että me voimme tehdä paljon tämän hyväksi ja meidän tulee tehdä tämän hyväksi, mutta ajatellaan, että kaikki tapahtuu hetkessä, olisi mielestäni taloudellisten tosiseikkojen ja elämän tosiseikkojen vääristämistä. Näinhän me teemme monien muidenkin monimutkaisten hyödykkeiden osalta, joita me hankimme markkinoilta joka päivä. Ei nyt joka päivä, mutta usein. Markkinoinnin valvonta on tässä lakiesityksessä on aivan selvää, että sillä tulee olemaan merkittävä rooli. Siinä suhteessa maailmaan täysin uusi ja on mahdollista, että siellä voi tulla ongelmia, jotka saattaa olla. Tuoda, tuoda siis tulee ikään kuin ylilöntejä, jotka saattaa olla sellaisia, että ei arkkitehtuuriratkaisuissa suoraan kaikkea voida la, la, sanoa ulos, mutta joihin viranomaisen tulisi yksittäin niin kuin puuttua. Tämä on tässä esityksessä ja se on tärkeä osa tätä. Ja samoin kysymys kuluttajan suojan yleisestä kattavuudesta. Nythän yksityiset palvelut on ollut siellä kaikin osin. Tämä laaja kysymys on myöskin vielä yksi hieman keskeneräinen arkkitehtuurikysymys. Mutta siihen tarvitaan selkeä kokonaisratkaisu, ollaan matkalla oikeaan suuntaan. Samoin, jos puhutaan kilpailusäännöistä, olemme matkalla oikeaan suuntaan, tärkeät asiat on jo tuotu esiin, ja nämä täytyy laittaa toimeen ja yksityiskohdat ratkaista. Toivottavasti tätä kautta näillä säännöillä voimme myötävaikuttaa vaikuttaa siihen, että tämä arkkitehtuuri pääsee liikkeelle. Ja tässä päästään eteenpäin, ja sitten kun tulee ongelmia ja haasteita ja muutosvaatimuksia, ollaan siinäkin mukana. Kiitos.